Moi kaikki! Mä en oo laittanut videoita enkä mitään shortteja nyt pitkän aikaan. Ja anteeksi, mä en oo voinut, koska on ollut tallihommia ja kaikki hommia. Mutta haluan vaan sanoa, että kertokaa kommenteissa, että haluatteko te, että mä teen elokuvan tai haluatteko, että mä teen talliesittelyn, kepparitalli siis, ja sitten tai, että mä teen uusia tallialueelle asioita Sleish-tallille. Niin mitä haluatte ja mä aion ehkä sitten laittaa, että mitä te haluatte kommentteihin ja muistakaa tykätä videosta, tilata kanava ja sano vaan, tää on ollut vaikeaa näinä päivinä pitää meidän tätä kanavaa. Mutta mulla aika loppuu, niin heippa!